Nyt siis studiovierana ilmajokelainen pakopeliyrittäjä Anu Kuivaniemi. Ja aloitetaan ihan siitä, että mistä on kyse, mitä tarkoitetaan pakopelillä. Siis pakopelejä on erilaisia, mutta miten me ollaan toteutettu meidän pakopeli, niin tarkoittaa sitä, että meillä on erilaisia pelihuoneita, jossa on joku teema ja joku tarina. Ne on erilaisia aina jokaisessa pelihuoneessa ja ihmiset tulee meille jossain ryhmässä. 2-6 henkilöä on tyypillisen kokoinen ryhmä ja heille kerrotaan vähän sitten sitä taustatarinaa, mikä siihen pelihuoneeseen liittyy, tavallaan miksi sinne ollaan menossa, miksi sinne jäädään lukkojen taakse, miksi sieltä pitää päästä pois ja miksi siellä on tuntia aikaa. Koitetaan saada tällainen tausta siihen. Sitten pelaajat menee sen huoneeseen ja alkaa tutkia sitä huonetta, yrittää löytää sieltä vihjeitä, ratkaisuja, erilaisia juttuja ja niistä sitten koota vastauksia tehtäviin. Esimerkiksi täytyy löytää avaimia, ratkaista koodeja tai selvittää jotain koodeja tai jotain muita vastaavia. Siellä voi olla oikeastaan ihan mitä vaan. Että jokainen pakopeli on erilainen, mutta tämä on sellainen tyypillinen ja tällainen meillä on. Onko teillä iso repertuaari pakopelejä? Meillä on Seinäjoella, Seinäjoen toimipisteessä 3 pelihuonetta ja Ilmeen toimipisteessä on 3-4. Vaihtelee vähän. No, sehän kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Tämä on aika uusi juttu, mutta osaatko valottaa tämän pakopelin taustaa, että mistä se on siis tullut alun perin ja mikä sen historia on? No se on vähän, mä oon tehnyt opinnäytetyötä tästä aiheesta ja vähän tutkinut siihen sitä, mutta niin se on hieman epäselvää, mutta se on asiasta lähtöisin niin kuin useimmat tällaiset onkin. Se on tehty alun perin tietokonepelistä, mikä on se on amerikkalainen versio. Siitä on tehty tietokonepelistä niin kuin tavallaan live-versio, tosielämän tällainen versio siitä tietokonepelistä, niin Aasiassa ensimmäisen kerran joitain vuosia sitten. Suomeen se tuli 2,5 vuotta sitten suunnilleen unkarilaisen naisen mukana, koska Unkarissa se on ilmeisesti todella kova hitti, ja niin kuin Euroopassa muutenkin ja monessa muussakin maassa. Sieltä tuli Helsinkiin, ja sieltä se on sitten aika räjähdysmäisesti nyt levinnyt sitten ympäri Suomea. No, kauanko teillä on ollut täällä Seniosen alusta lähtien mukana, että perustaja? Kyllä. Kerro vähän siitä, että miten tulit lähteneeksi tähän juttuun mukaan? No se oli ihan sellainen muutama sattumuksen sarja, että kollegat Jyväskylästä oli siellä opiskelemassa tiimiakatemialle vielä vuosi sitten, niin he perusti pari vuotta sitten Jyväskylän ensimmäisen ja siitä se ajatus sitten lähti ihan vahingon kautta. Ensin ajattelin, että kun sinne Ylilaurusella niin kuin suunniteltiin sitä, että tehdään kesäksi sinne pakopeliä kokeillaan, kuinka kivaa se olisi, mitä asiakkaat tykkäisi, niin mä ajattelin, että museovirasto ei niin kuin tule antamaan lupaa tähän, että tällaiseen uudenlaiseen toimintaan museoympäristöön, mutta he olivat mukana ihan innostuneesti ja sillä tiellä ollaan. Niin, ja kun mä törmäsin tähän, niin mäkin ajattelin, että no lasten tai nuorten aikuisten, mutta ei. Siis, että ihan on aikuisten juttu myös. Kyllä. Ja oikeastaan niin kuin erityisesti. Erityisesti, siis tämä ei ole lasten. Varsinaisesti lapsille suunnattua. Toki meillä käy esimerkiksi perheitä ja käy nuoria, voi käydä, mutta meillä on pieni ikäraja niin, että alle 13-vuotiaiden kanssa täytyy olla aikuinen mukana. Se johtuu ihan siitä, että nämä on vaikeita tehtäviä. Nämä ei ole lasten tavallaan peli millään tavalla, vaan meidän kohderyhmä on täysin työssä käyvät aikuiset. Että kappalemäärällisesti eniten käy 35-50-vuotiaita arviolta, mutta että monenikäisiä, ihan eläkeläisiä myöskin, mutta ihan aikuisia. Tämä on aikuisten leikki, aikuisten aktiviteetti ja ajanviet. Mä ehkä etäisesti, kun mietin, että koska mä olisin kuullut tällaisesta ekan kerran, niin ehkä jonkunlainen käsitys oli. Ja itse asiassa taisin tuossa meidän ajankohtaislähetyksessä ajantasassa kuulla, että tämä pakopeli, pakohuoneet on tämmöinen 2010-luvun trendi. Niin miten se näkyy teillä, että aikuiset ihmiset haluaa porukassa lähteä tekemään tämmöistä, ratkomaan? Joo, siis jos ajattelee tätä niin kuin, tavallaan elämyspalveluiden niin kuin, kategoriaa niin kuin, palveluna, niin eihän oikeastaan mitään vastaavaa ole. Nyt niitä alkaa tulla. Että jos aikuiset lähtee viettää aikaa, niin mitä on vaihtoehtoja? Niin melkeinpä urheilu tai passiivista, eli esimerkiksi teatteria, elokuvateatteria syömään. Tai sitten ne menee urheilukategoriaan. Mitään siltä väliltä ei tahdo olla. Mä en ole keksinyt vielä yhtään mitään muuta kuin näitä, mitä nyt uusia tulee. Pakopelit on yksi niistä. Mutta niin ei vaan ole mitään aktiivista tekemistä aikuisille, muuta kuin tällaiset uudenlaiset elämyspalvelut. No se tuo nimihän on tietysti vähän kutkuttava. Niin mitä ne, minkälaista teidän asiakaspalautteet on ja mitä ne ihmiset tuumaa tästä? Että minkälaista se on? Minkälaisia ne kokemukset on? No, ihmiset tavallaan ennakkokäsitykset on aika
ne on monesti aika poikkeavat siitä, missä todellisuus on. Moni saattaa pelästyä tästä, että siellä on jotain kauhua tai pelottavaa tai jotain tällaista. Näin voi toki olla, mutta meillä ikinä Find Outissa ei tule olemaan mitään, että varsinaisesti tehdään pelottavaa tai kauhua niin kuin tarkoituksenmukaisesti. Että se on niin kuin ensimmäinen. Että nämä on ihan sellaisia, okei, joku tila saattaa olla vaikka vähän häämäärä, muuta se voi olla jollekin pelottava, että sehän on aina subjektiivista, mutta niin ei varsinaisesti haeta mitään sellaista. Haetaan niin kuin semmoisia innostuneita kokemuksia, onnistumisen tunteita, hauskaa ja sellaista niin kuin ratkaisuriemua. Ja ne on niitä palautteita, mitä myös saadaan, että se on ollut hauskaa ja tulee semmoinen mieletön adrenaliinipiikki ja semmoinen flow. Sitten toki, jos ei se peli suju odotetulla tavalla, niin se voi turhauttaa, se voi ärsyttää, voi harmittaa, varsinkin jos on kova kilpailuvietti, niin voi tulla tällaisia ja ne kuuluu ihan yhtä lailla osana siihen. Ja se on itse asiassa hauskaa, tai itse asiassa vielä hauskempaakin, että jos millään ei vielä tehtävä saa selvitettyä, ja sitten sen kumminkin saa lopulta selvitettyä, niin se on niin kuin aina vaan kovempi se onnistumisen tunne sen pienen turhautumisen jälkeen. Niin, mä mietin sitä, että onko se, pitääkö olla nokkela vai minkälaisia ominaisuuksia tuossa tarvitaan? Joo, toi olikin hyvä kysymys. Nimenomaan semmoinen nokkeluus, looginen päättelykyky, ryhmätyötaidot, kommunikaatiotaidot ja semmoinen niin kuin, ei tavallaan liian monimutkainen ajattelu, niin ne on etuja. Että monesti varsinkin naispurkuille sanon, että älkää miettikö liian vaikeasti, että kyllä siellä joku logiikka siellä pelihuoneessa on, että sieltä on useat ihmiset päässyt ja vielä useampi on yrittänyt päästä pois. Ja sitten taas miehillä, mikä saattaa olla, niin he saattaa olla, että heillä on esimerkiksi ohjeita, mitä on laitettu. Nämä on tällaisia oikein stereotyyppisiä yleistyksiä, mikä usein vähän saa työpurkat ainakin nauramaan, kun näitä tuo esille. Mutta että kyllä, joo, monenlaisia taitoja tarvitaan, mutta että jättäisin semmoisen niin kuin vakavamielisyyden ja semmoisen itsensä ruoskimisen niin kuin kokonaan pois. Ja siellä ei esimerkiksi ole mitään tietokilpailukysymyksiä tai mitään tällaista, että mitään ennakkotietoja tai taitoja ei koskaan tarvita. Että sellaista suorittamista se ei niin kuin varsinaisesti ole, että ei kannata sellaisilla odotuksilla tulla kyllä. No, seurataanko sitä jostakin, että mitä siellä huoneessa tapahtuu? Monissa pakopeleissä on, tai useimmissa on, valvontakamerat ja mikrofonit tai jompikumpi, mutta meidän pakopeleissä niitä ei ole. Me ei haluta tuoda sellaista isovelivalvoo-efektiä, eikä sellaista, että joku kyttää ja joku niin kuin on koko aika läsnä. Se on ikävä tunne, ja me ollaan tultu siihen tulokseen, että me halutaan sillä tavalla myös erottautua, että meille ei sitä efektiä ole. Me ollaan ratkaistu se toisella tavalla, että meillä on esimerkiksi varaavaimet lukittujen ovien vieressä, että sieltä pääsee itse pois ihan milloin haluaa, ja tällä muilla tavoilla on niin ratkaistu ne asiat, minkä takia kamerat ja mikrofonit on sinne pelihuoneeseen päätynyt muilla. Onko sulla joku kirjanpito siitä, että kuinka usein sieltä päästään ratkomalla tehtävät niin pois, että kuinka usein se onnistuu? Joo, se riippuu aina vähän, että onko ryhmä ollut aikaisemmin pelaamassa jossain tai meillä vai ei. Eli jos on kaikki ihan ensikertalaisia, niin harvemmin, tai siis pääsee toki pois, mutta että se prosentti on pienempi. Ja sitten taas, jos on käynyt edes kerran, niin se nousee heti merkittävästi. Eli usein ensimmäisellä kerralla, kun tulee pelaamaan semmoisen porukan kanssa, että kukaan ei aikaisemmin ollut, niin menee semmoinen 20 minuuttia tavallaan, että hoksaa sen jutun juonen, ja sitten se peli lähtee rullaamaan. Niin tämä vaikuttaa siihen, että sitten siellä seuraavalla pelikerralla sitä aikaa ei niin kuin mene, vaan sitten ollaan niin kuin jo enemmän perillä, että mitä tulee tapahtumaan. Toki sitten jokainen pelihuone, kun on erilainen, niin siinä tulee aina se, että no mitäs täällä huoneessa nyt on. Mutta että se on niin vaikea kuvailla, että mikä on pakopeli ennen kuin siellä on ikinä koskaan käynyt. Onko kaikilla kuitenkin semmoinen luulo, että pääsevät pois, kun sinne tulevat? No tietysti se on, niin kuin, se on tavallaan se haluttu lopputulos monella, mutta mä yritän aina rohkaista siihen, että ei ehkä siihenkään kannattaisi jumiutua, koska se ei tavallaan, mun mielestä se ei ole niin kuin onnistuneen pelin merkki, että sieltä on päässyt pois, vaan onnistuneen pelin niin kuin merkkejä on ihan muut. Että se, että on ollut hauskaa, se, että on saanut selvitettyä niitä tehtäviä ylipäätään ja se, että se on tuntunut mukavalta, niin se on niin kuin mun mielestä tärkeintä. Tämä on oikeastaan ainut tilanne, missä mä keksin, että kaiken voi unohtaa tunniksi. Sinne ei oteta puhelimia sinne huoneeseen, ne on vähintäänkin äänettömällä, jos on puhelin mukana. Ei ole mitään muuta sen tunnin aikana kuin se peli. Niin se on outo tunne ja se on mieletön kokemus. Ja sitten kun siellä saa vielä niitä onnistumisen tunteita ja sitä flowta ja siinä on toivottavasti hyviä tyyppejä ympärillä, niin se on tosi mukava kokemus ja miellyttävä tilanne. No voiko siellä saada riita-aikaa? Ehdottomasti. Kyllä, joo. Siis jos pakopelistä ei ole päässyt pihalle, niin ensimmäinen mitä täytyy tehdä on löytää syylliset. Ketä syytetään? Kenen vika? Ja sitten mä aina sanon, että pelirakentaja voi aina syyttää, jos ei sitä ryhmästä löydy syypäät. Mutta koetaan huumorilla aina selvitä niistä, mutta kyllä on pari alkavaa perheriitaa kyllä
todistanut. Yle, Radio Suomi.